Jos sä osaat istua tuoliin, niin sä osaat aloittaa painonnosta. Otetaan se keppi sinne niskaan. Ja 10 per puoli tehtynä suurin piirtein. Ilkka haluaa vielä jatkaa. Lopputunti menee tässä. Tempausliikettä. Tehdään se silleen napakasti. Jätetään pehmeät liikkeet ensi kertaan. Ja kyykkäämään sinne. Ei ole helppoa. Saa tehdä. Ajattelen, että teillä on tunti numero 2 menossa. Eli en olisi huolissa. Kysyt vaan niin monta kertaa, kun tarvitsee. Jos se tuottaa tää eturäkkiaseen haasteita, voidaan lähteä kokeilemaan myös niin sanottua zombikyykkyä. Niin nyt se menee oikein se liikerata ja saat sen tuntuman sinne pakaraankin paremmin. Kyynärpäät sit pysyy siellä suht ylhäällä. Yes. Siistein on ollut semmonen, joku kerran teki niin, että se lähti tekemään rinnalle vetoa tästä. Sitten se veti ja se jotenkin veti sen tänne niskan taakse. Noniin, sieltä toinen. Sullakin tuli se. Hyvät fiilikset, tykkäsin kyllä paljon. Joo, tulin palauttelemaan mieleen tekniikoita ja hyvältä vaikuttaa. Hiki pinnassa, vaikka pelkällä kepillä tehtiin.